Jääkiekkolegenda Teppo Numminen, millaista on pukea tapparapaita päälle tämmöisenä suurena juhlapäivänä? Kyllähän se suuri kunnia on, että ihan pienestä pitäen Tappara on mun joukkue ja nuorena kasvoi Tapparan pelejä seuratessa ja idoloimassa, että kyllä tämä on suuri kunnia, että saa olla mukana tässä ottelussa. Kävitte tuossa pöllyttämässä IFK:ta maaleihin 5-3. Millaista oli nähdä vanhoja lätkäkavereita ja pelata niiden kanssa? Onhan se hienoa, että kaikki on niin kiireisiä ja kaikilla on oma elämä vienyt eri suuntiin. Ja nyt sitten voidaan kokoontua tämmöisen hienon tapahtuman yhteydessä, niin voidaan vaihtaa vähän kuulumisia ja katsoa, että mitä vanhoille joukkuekavereille kuuluu ja vanhoille lapsuuden idoliin. Ja oliko nämä teiltä vähän niin kuin ensitahdit noille jätkille tähän illan peliin, että kanssa 5-3 vähintään? Niin, no kyllähän se näin on. Että toivottavasti näytettiin hyvää esimerkkiä ja niin kuin aina, että kyllähän se niin kuin historia on tosi tärkeä niin kuin nykyistä kiekkoa ja nykyisiä seuroja. Että tietää, helppo on sitä tietää, minne mennä, kun tietää historiansa. Sä oot ollut muissakin näissä tämmöisissä vanhojen legendojen peleissä, niin millaisena sä näet nämä matsit? Niin kuin sanoin, että tämä on niin kuin tosi hienoa, että seurat viittiin järjestää tämmöisiä, kun ihmiset on niin kiireellisiä ja yleensä nuorena pelataan ja sitten kaikkien elämä lähtee viemään ympäri eri suuntiin, niin saadaan joukkoita taas kasaan ja voidaan muistella vanhoja ja kysellä kuulumisia, niin se on tosi tärkeää. Ja tänään oli Hakametsään saapunut hienosti yleisöä ja oli oikein kunnolla meteliäkin, niin kuinka lämmitti mieltä? Kyllähän se lämmittää, että kyllä Tappara on niin tamperelainen seura ja historia, että vahva historia, niin kyllä se lämmittää, että hieno nähdä, että seura on edelleen voimissaan ja hyviä he on pärjännyt tässä viime vuosina. Loppuun sitten vielä Teppo Nummisen terveiset 60-vuotiaalle Tapparalle. Ei muuta kuin suuri onnittelut ja samaan malliin, että kyllä se urheilullisuus ja Tapparan henkisyys aina on ollut taustalla ja tietysti täytyy muistaa Tapparan ry-puoli, että sieltä vapaaehtoisista vanhemmista ja talkoon hengestä kaikki lähtee. Kiitos. Kiitos.